yhtä eläintä. Toisin on Norjassa, jossa karhun saa kaataa vain poikkeustapauksessa. Me vierailemme nyt Norjan valtion virkamiehen Herman Sotkajärven luona tunturissa. Herman on suuri karhujen ystävä, mutta myös karhun kaataja. Hänen tehtävänään on käydä pelottelemassa pois karhu silloin, kun eläin heittäytyy lampaan niskaan tai muuten häiriköksi. Elevät muut keinot tepsi, Herman päästää karhun päiviltä. Meillä on niin Norjan valtion ja Norjan lampaanomistajan yhteinen työ. Meillä on niin riistan valvoilija täällä lammasalueilla. Meillä on niin koko kesänä kuljen näissä lammasalueilla. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No, meillä on, se on niin 4 isoa lammasalueita. Siinä on semmoinen 10 000 lammasta. Ja minä joka päivä kuljen niissä katson, koska karhu tai ahma tulee näillä lamppan alueilla tappamaan lampaa. Ja sitten jos tämmöistä tapahtuu, niin sinulle tulee hälytys? Joo, jos ne löytävät haaskan tai jos on useampia haaskoja, että tulee kysymys mettästyspyynnistä, karhun pyynnistä, niin silloin alla mie niin pyytää nämä karhua. Onko tämä systeemi susta Norjassa hyvä, että sinä oot sen mies, joka lähtee tappaan karhua, että jokainen kyläukko saa lähteä pyssyn kanssa sen perään? Meillä on Norjassa niin kauan kun on karhu on rauhoitettu. Sitä ei pyydetä muuko erikoisluvalla. Minusta se on sillä puolen hyvä, että sinne menee yksi, joka tuntee vähän karhuhommaa, tuntee vähän lampaa. Ja että siellä useasti siellä on monta karhua. Siellä ei ole vain yksi, joka tappaa. Siellä saattaa olla yksi tappaa lampaa ja toiset vain syöpii niitä haaskoja. Ja se on minusta tärkeää, että ne, jotka syövät vain haaskoja, ei ammuta, mutta se, joka tappaa ne lampaat, ammuttaa. Ja justin tässä alueella, missä me nyt istumme, niin 2 vuotta sitten yksi karhu tappoi semmoinen 78 lammasta. Ja se oli yksi lammasomistaja, joka menetti kaikki, että se oli iso vahinko hänelle. Miten sille karhulle kävi? No minä pyysin sitä 2,5 kuukautta ja tästä aivan niin kuin Pulmakista ja Vesisaaren kunnan rajalla semmoinen 450 kilometriä. Ja minä lopulla sitten Pulmakissa sautoin sen ja sain ammutuksi pois. No mitä karhu sinulle merkitsee? Karhu merkitsee minun isän isä opetti ja muisteli mulle kauhean paljon karhusta ja siitä minulle niin alkanut aivan pikkupoikasena alkamaan tutkimaan karhua. Ja tänä päivänä se merkitsee, että mulla on työ koko vuoden sekä karhusta ja ahmasta. Onko karhu sinulle ystävä vai vihollinen? Kun nytkin olemme täällä metsässä sinulla näin asettamissa. Mulla on, niin kauan kuin ei ole pyyntiä, niin ei ole asettakaan matkassa, mutta karhu on mulle ystävä niin kauan kuin se ei lamppaja tai muita elukoja tapaa. Yhdestä karhusta on kuuleman mukaan tullut sulle muita rakkaampi. Joo, Britta, joka tuli 96, tuli Vakattemin kylälle. Tuli aivan kylälle, kun kiiman aikana oli ja että niin uroskarhut ei tapa pentuja. Ja se oli semmoinen 1,5 viikkoa oli siinä kylällä ja sitten se lähti taas takaisin, kun kiima-aika meni yli, se lähti taas mettään. Ja minä aloin sitä karhua seuraamaan ja mä olin semmoinen 5 vuorokautta olin sen Britan kanssa siellä mettässä ja filmasin sitä oikein paljon. Ilman asetta? Ilman asetta, joo. Ja lopulla, aina kun minä niin kohtasin Britan, niin minä puhuin sitä sievästi Britalle ja se lopulla minä olin 4. siinä laumassa. Mitä Britta? Monesti oli penikat aivan minun likellä ja emä oli monta metriä poissa. Tavallisesti se olisi ollut aivan vaarallinen tilanne. Mä olen monesti ajatellut, että minä olen ollut niin onnellinen, että hän on ollut karhun kanssa siellä mettässä elää ja sehän on niin kuin Norjan isoin riista. Te nukuitte yhdessä ja söitte yhdessä ja... Joo, minä vilmasin sitä monta vuorokautta ja monta kertaa se kävi aivan 2-3 metrin päässä minua söi, kaivo muurhasmättää ja kantoja ja katteli aina minua ja meni nukkumaan ja niin siinä on monta hyvää mieltä jäänyt.
Mikä erotti sinut sitten tästä karhulaumasta, että yksi jäsen jätettiin? No, mä olin 4-5 vuorokautta filmannut sitä ja nukkunut oikein hyvin vähän. Ja mistä lopulla meni oikein ison kiven päälle nukkumaan siihen. Ja se Priitta tuli semmoinen 8-9 metrin päähän ja pani makkaamaan vähän mättään laittaa. Ja se penikat imi sitä pitkän aikaa, sitten ne pani nukkumaan ja minä kanssa siihen nukuin. Ja kun minä heräsin jonkun tunnin päästä, niin Priitta oli kavonnut. Oletko tavannut Priittaa sen jälkeen? Mä olen viime kesänä näin Priitan kerran ja yhden niistä penikoista. Se on minusta vähän jännä, että tunteeko Priitta minun äänen vielä, jos minä olisin nyt tänä kesänä tai syksyllä nähnyt Priitan. Mitä Priitta muistaa? Mitä Priitta muistaa?